No totta kai. No joo, annetaan vaan. Häh? Mitä? Teiks? Ei tarvinnut syöttää sun. Ole hyvä, pitää kyllä. Kuule pikku Jonne, mä en oo sulle mitään antava. Ai onpa mukava päivä. Anteeksi nuori mies, mutta en ottanut kyllä mitään mukaan. Anteeksi herra. Jätän teidät rauhaan. Olen erittäin pahoillani toissanne. Ai, hän on kuulijainen kansalainen. En tajunnutkaan. Jätän hänet rauhaan. En anna. Anna ne! Helppoa ja kivaa. Minä olen vanhan liiton potkupallo. Kyllä se kannatti siellä miesten seiskassa pelata parin kautta hölkyn.